käydään ilmoittautuu tänne leimaa kortit ja sitten pelit alas ja menoksi. Pitkän ajopäivän, no ei niin pitkä, mutta kuuman kyllä. Kuuman ajopäivän jälkeen päästiin takaisin kotiin jo. Käytiin jälkukas pörräämässä lavangossa tänään. Ihan mielenkiintoinen päivä oli. Nyt on vähän pidempi video. Saattaa alkuun näyttää yksitoikkoiselta, mutta siksi tähän alkuun vähän ajatusta, mikä siinä on ideana. Eli me kuvattiin monta kierrosta, varmaan kolmisen kierrosta päätyi tuohon videollekin loppujen lopuksi GoPro-kuva. Lähinnä sillä, että mä ajelin siinä elkupas koittaa isoa rataa. Se oli hyvässä kunnossa, sliipattuna, ihan silleen hieno hyvä rata. Ja ei ollut porukkaa juuri yhtään, ihan tyhjää rataa pääsi ajamaan, niin elkukas vedettiin siellä, mä sain ihan rauhassa niin opettaa sitä näyttää. Mentiin pari kierrosta sillä, että mä ajan elkun perässä ja katsoin vähän, miten se ajelee. Ja sitten tehtiin niin päin, että mä menin edellä ja näytin sille vähän mallia. Hyvä huomata itsellä, siis Elias ajanut puolisen vuotta, aika tuore kaveri harrastuksessa. Niin kun pikkurataa katsoo, kun Elias ajaa, tuo oli tosi hyvän näköistä, niin kuin se ajoasennot ja muut. Eli mutkaan tullessa ihan tankille ja mutkaan jalka pitkälle sinne eteen oikein komeasti. Näyttää ihan oikein crossikuskilta. Ja sitten huomaa heti, kun tuo elkun ajamaan tuohon iso rataa, ihan ymmärrettävä reaktio. Mulla käy itsellä sama tava. Siinä rupesi vähän paketti hajoamaan siinä heti. Eli se, mitä pikkuradaa on tottunut katsoa, että jalka on pitkällä suorana siellä edessä oikein nätisti. Kaveri ihan tankilla ja jalka pitkällä siellä etufillarin kohdalla. Niin nyt ihan sama juttu kuin mullakin, kun ajaa uutta rataa tai vähän jännittää tai rupeaa menee vähän limitille, niin se jalka ei olekaan enää siellä edessä, vaan se jalka rupeaa laahamaan siinä sivussa. Sitten se rupeaa viemään tasapainoa ja pyörä rupeaa sukeltaa. Ja itse huomasin ihan samaa, että on itselle tosi hyvä treeni itseasiassa ajaa tuossa Eliaksen perässä hissuksiin tai sen edellä ja näyttää niitä mutkia, miten ne pitäisi ajaa. Mä huomaan itsekin, että kun mä otan vähän sitä turhaa räyhäämistä pois ja sitä vauhtia vähän veke ja ajaa siellä rauhassa, niin mun menee mutkat kanssa ihan nätisti pyöräisesti linjat ja jalka pitkällä edessä. Sitten huomaa, kun itse lähtee erikseen vetämään niin sanotun nopean kierroksen sinne. Sitten vedetään vähän liian kovaa, sitten tullaan mutkaa pikkasen turhan torvi auki ja sitten se linja onkin ihan haukassa ja sitten onkin pyörä linkus siellä mutkassa ja jalka ihan missä sattuu. Sen huomaa, että tossakin tosi hyvä treeni itsellä. Vähän rauhoittuu, ajaa ihan rauhassa, tahkoon niitä samoja mutkia, mutta ajattelee sen linjan, mistä ajaa. Tulee kunnolla siihen nätti pyöreä linja, veto päällä, mutka, jalka edessä. Niin se pitäisi mennä. Sitten kun itse lähtee vauhdin kanssa vetämään sinne, niin sitten ollaan taas semmosia niin tiukkoja V-mutkia. Hirveellä vauhdin sinne mutkan keskellä ja melkein lukkujarrutus ja toiseen suuntaan sieltä. Sitten on kauniit pyöreät linjat pitkällä. Mutta tämmöistä käytiin videolla läpi ja siinä on tosiaan niin päin, että mä ajelen elkun perässä ja välillä sen edellä ja vaihdellaan siinä ja jaellaan vähän neuvoja. Kisakuskijalle ja osaaville kuskijalle ei ole mitään uutta tiedossa, tämä on ihan perushuttua, mutta jos meillä katsojina löytyy aloittelevia kuskeja, uusia ja muuta, niin tässä ihan hyviä vinkkejä, kannattaa kokeilla ja treenata niitä tuttuja ratoja mutkiin, niin tuolla saa paljon niistä irti ja ihan mukava rauhassa käydä. Nyt oli tosiaan tyhjä ratat, siellä ei ollut porukkaa, yksi kundi oli samaan aikaan ajamassa meidän kanssa. Saatiin ihan rauhassa vetää siellä koko rata käytössä ja sai rauhassa ajaa ja harjoitella. Niin. Semmoista tiedosta tällä videolla. Ei muuta kuuden videon pariin mennäs katselemaan, mitä sieltä löytyy. Nyt tultiin lavankoon vähän ajelee crossiin. Tosi kuuma helteenik, eli katsotaan mitä jaksaa ajaa, mutta käydään koklaa ja nyt mielenkiintoista koitan omaa pyörää ekaa kertaa männänvaihdon jälkeen tuossa crossiradalla. Viimeksi kävi varmasti koittaa vähän lavan, koska tuolla Hanskalliossa ja tuntuu, että kyllä siellä oli lisää alarekisteriä paukkuu alhaalla, mutta nyt se näkee crossiradalla, kun pääset, siellä se viimeksi tuntui puutuneelta, ettei lähtenyt mutkista enää ulos. Nyt mielenkiintoista käydään koklaimet näyttää. No niin, pannaas GoPro päällä ja sitten käydään vähän vetää yksi hissukseen koekierros, miltä rata näyttää ja kokeillaan miten pyörä toimii. Testaillaan vähän. Thank you.
kolmosella ulos, tuosta avataan. Ruutiin löytyy niinku tosi hyvin lähtee mutkista ulos ja mä koitin ihan tarkoituksella vähän niinku isolla vaihteella kolmosella muutama mutka, mitkä olisi voinut tipauttaa kakkoselle vetää ihan hana auki, niin mä lähdin kolmosella ihan pintakaasut vedättää, niin pikkasen matkaisen venyy, mutta heti kun saa vähänkin rundiin päälle, niin kyllä se lähtee aika hyvin, että ihan erilainen aja, kyllä tässä on paljon enemmän ruutia alhaalla. Haluatko sä lähteä koittaa? Jos sä vedet ajaa ilman hanskaa. Niin mä. No niin, sitten seuraava kierros käydään kokeilemaan sillä, että Elias tulee vetää isoa rataa. Mä ajelen taas siinä perässä ja kuvailen. Ja kuten videolta näkyy, niin mulla ei ole nyt hanskoja. Ja ennen kuin ihmettelette miksi, niin sanotaanko, että tallille lähtiessä toinen meistä unohti hanskat tallille. En sano kumpi, mutta Elias ajaa nyt mun hanskoilla. Eli mä vedän nyt tämän yhden kierroksen sen perässä, hissuttelen tuossa ilman hanskoa. Elias ajaa mun hanskoilla, niin ei tarvittanut jättää ajokertaa siihen. Mutta odotetaan, kun Poitsu tulee pyörän kanssa, tuossa meni hakee pyörän varikolta ja tulee just tähän näin, niin rataa on laitettu justiin, se oli aika sileä ja hyvässä kunnossa, vähän elkkuun varattu, niin tuossa siellä on koneellas liipattu noin hyppyreiden nokat justiin, ettei hirveesti aina hanaa, kun tulee noihin hyppyihin, että se oli muutama hyppyrinokka oli aika terävä, että itekin huomasin vasta, kun oli jo tulos siihen nokalle, että se onkin aika heittää vähän enemmän ylöspäin, mutta hyvässä kunnossa muuten, kiva vetää, niin odotella, kun elkku tulee tuolta. Thank you.
haittaa. Aika terävä. Toi on semmonen, mikä heittää helposti takakorkeena. Vähän kun jännittää ja nostaa kaasu terävällä nokalla, niin se lähtee takakorkeena.
Mulle hörppy vettä, sä joit jo tarpeeksi vissiin. Katsotaan, tuleeko toi. Mä luulen, että toi pikkukundi, niin se varmaan treenaa tossa vaan pari mutkaa tätä hyppyä. Se kääntyy tossa ton toisen suoran jälkeen, mutta se kääntyy takaisin. Katsotaan, niin lähdetään me sinne sitten seuraavana. Niin. Joo, niin tehdään tosiaan sillä. Mä vedän edellä niissä mutkissa, niin mä näytän sulle vähän korostusta oikein. Mä menen ihan sinne tankille ja pistän jalkaa sinne eteen. Ja kato samalla vähän... Sitten välillä kattoo, että mä oon perässä. Joo, mä katon. Mä katon kyllä, niin mä en sille pitkälle ainakaan kiihdytä. Mä katon heti, jos sä jäät, niin mä odotan sua. Niin. Mennään vaan, niin iskaa ja edeltä. Sieltä se tulee. Miltä tuntui? Saitko sä yhtään samalla tavalla? Mä koitin oikein kurottaa sinne pitkälle jalalle. Se on hyvä. Sä voit vähän katsoa, sun mutkat menee hyvin, mutta nyt on latuu kato niin paljon, että sä voit ihan hyvin katsoa suoralla vähän avata enemmänkin, jos tykkäät. Niin anna mennä vaan, sä pääset vähän laulattaa. Niin jos haluu, niin tässä voi vaikka lähtösuoralla koittaa nyt, miten se pyörä kulkee. Sä voit vaikka lähteä ihan tuolta paikalta ykköselle kelata. Sä kerkit neloselle vitoselle saakka vetää hyvin tossa, jos haluat koittaa vähän kiihdyttää. Iske vois käydä vetää pari kierrosta itsekseen ja haluatko vielä, mennään yhdessä kumminkin jossain vaiheessa. Pidätkö sä pienen tauon nyt? Tehdään sillä. Mä vedän vaikka, painan kaksi kierrosta omaa vauhtia, sit mä tuun hakemaan sut messiin, niin sit mennään taas yhdessä. Siinä tuli
yksi toinen pyörä nyt, mutta siellä on mun mielestä mun laskujen mukaan siellä on vasta kaksi ja ne täältä molemmat vähän treenaa nyt, jos ajaa pientä lenkkiä, niin siellä on hyvin tilaa. Jes, mä vedän parikin tuota kierrosta, niin sit mennään taas. Heti tulee kuuma. Anna ku vettä.